Me ollaan nyt vanha Tuusjärven kartanossa. Meidän toimintana on täällä, päätoiminta oikeastaan on, me ollaan yhteistyössä seurakuntien kanssa, että meillä on täällä kesäisin rippileirejä ja talviaikana meillä on erilaisia tilaisuuksia. Meillä on ollut täällä esimerkiksi noutokoirien SM-kilpailuita ja erilaisia tykypäiviä, juhlia ja tätä saa vuokrata erilaisia tilaisuuksia. Me lähdettiin tähän yritykseen itse asiassa ihan sattumalta, että me kuultiin yhdeltä tutulta, että tämmöinen paikka on myytävänä. Tämä oli 2014 kesällä ja sitten me vaan kiinnostuttiin. Meitä on siis 2 perhettä tässä, 4 henkilöä, ketkä omistaa tämän ja alettiin pikkuhiljaa hieroa kauppoja, selvittää tämän kuntoon ja kaikkea sellaisia tähän liittyviä asioita, että mitä täällä voisi niin kuin mahdollisesti tehdä. Ja sitten me päädyttiin marraskuussa 2014 kauppoihin. No, tämän tyyppiseen toimintaan mulla on oikeastaan ollut, tai voisi sanoa tähän niin kuin kiinteistöasioihin, niin mä oon 30-vuotiaasta saakka suurin piirtein harrastanut jonkunlaista, voisiko sanoa kiinteistösijoittamista tai asunnon vuokrausta ja sen tapasta toimintaa, niin se on niin kuin tukenut tätä asiaa ja sitten mä oon hankkinut koulutusta erilaisista. Esimerkiksi mulla on LKV-tutkinto, että se on tähän kiinteistöpuolen asioita on jollakin tavalla mulle tuttuja. Ja kyllä tässä niin kuin elämän varrella, kun mä kuitenkin olen nyt jo yli 60, niin tullut kaikenlaisia asioita opiskeltua, mitkä niin kuin tavallaan on helpottanut tai pienentänyt kynnystä lähteä tällaiseen. Ja meitä kun on tässä nyt 4 henkilöä, niin kaikilla on vähän oma osaamisensa ja nämä tiedot yhdistämällä, niin me ei koettu oikeastaan tätä mitenkään niin kuin vaikeaksi lähteä tällaista perustaa, mutta sinänsä koulutukselta mä oon niin kuin insinööri- ja liikennelentäjät niin kuin pääkoulutukselta, että ne nyt ei sinänsä suoranaisesti sitä tukenut, mutta nämä kaikki muut koulutukset, mitä on tullut elämän varrella hankittua, niin ne kyllä tuki tätä asiaa. Se, että miten me lähdettiin tähän niin kuin toimintaan, niin tämä oli meille oikeastaan semmoinen ajatus vaan ryhtyä niin kuin lisätä vaan yksi harrastus elämää lisää ja tietysti sillä tavalla vakavasti, että tästä oli tarkoitus tietysti alun perinkin jos aikaan saada niin kuin kannattavaa liiketoimintaa, josta sitten on tietysti poikinutkin aika paljonkin töitä tässä, mutta kuitenkin niin tämä oli tavallaan se semmoinen niin kuin liikkeelle paneva juttu, että ei me pelätty lähteä tähän, eikä meillä ollut koskaan aikaisemmin ollut tätä niin kuin suunnitelmaa, vaan me vaan tartuttiin tähän tilaisuuteen, kun me saatiin selville, tai kuultiin tästä, että tämmöinen paikka on niin kuin kaupan, niin sitten me vaan siitä lähdettiin kiinni ja niin kuin tavallaan sattumasta ja sitten lähdettiin pistää hommaa eteenpäin, niin nyt me ollaan päädytty tällaiseen. No, täytyy sanoa, että tässä Suomessa kun asutaan, niin tämmöistä apua tämmöiseen tämän tyyppiseen liiketoimintaan tai yleensäkin liiketoimintaan tai oikeastaan mihin tahansa asiaan, niin Suomessa on hirveän helppo saada niin kuin koulutusta ilmatteeksi tai niin kuin hyvin halvalla. Eli jos haluaa lisätietoa, niin pitää vaan hakeutua johonkin oppilaitokseen tai AMKeihin, voi mennä avoimeen AMKiin, avoimeen yliopistoon. Monenlaisia koulutuksia on mahdollisuus saada siis myös vanhempana. Toisaalta sitten tämmöinen vanhempi ihminen, kun lähtee harrastamaan yritystoimintaa, kuka on siis jo eläkkeellä, niin sitä vaikeuttaa se, että tämmöisen niin kuin rahoituksen saaminen, siis lainarahoitusta voi saada, mutta semmoista niin kuin tukimuotoista rahoitusta on hyvin hankala saada ja se vaikeuttaa selvästi, jos tarvii niin kuin suuria investointeja tai vähän niin kuin pieniäkin investointeja, koska kaikki liiketoiminta kuitenkin sisältää riskejä, niin esimerkiksi tämmöisen kartanon ylläpitäminen tai oikeastaan tämän niin kuin sen toiminnan aloittaminen vaatii rahaa, koska täällä ei ollut oikeastaan huonekaluja aika paljon mitään. Tämä on niin suuri paikka, että meillä on valtavasti kulunut rahaa näiden niin kuin tavaroiden hankkimiseen tänne. Ja tietysti meidän täytyy saada ne investoinnit myös tämän liiketoiminnalla takaisin. Ja nyt kun me ollaan niin kuin jonkun verran iäkkäitä, niin meidän pitää olla liiketoiminta niin kannattavaa, että me saadaan ne kaikki investoinnit takaisin plus vielä voittoa.
No mun mielestä meidän niin kuin tämän yritystoiminnan aloittamisvaiheessa ei ollut suurempia vaikeuksia. Ehkä semmoisia vaikeuksia on ollut, että tavallaan pyritään ehkä vähän turhan paljon tekemään itse. Et silloin alussa niin tavallaan pitäisi yrittää miettiä etukäteen se, että mitkä asiat on kaikkein niin kuin tärkeimpiä ja mitkä niin kuin kannattaa tehdä itse ja mitkä kannattaa ulkoistaa. Ulkoistamisessa on semmoinen tietysti ongelma aina, että ne myös aina maksaa. Et silloin kun liiketoiminta alkaa ja rahat on niin kuin vähissä, niin tämä tavallaan myös liittyy siihen tuen niin kuin saamisen tarpeeseen. Että sitä tukea tarvittaisiin monenlaisissa asioissa. Tämä talo on 1800-luvulla tehty, tämä kartano, tai siis koko tämä alue, niin kuin on tavallaan vanha kartanoalue, niin meidän on tarkoitus siis pitää näitä rakennuksia hyvässä kunnossa ja vaalia tätä niin kuin historiaa. Täällä on asunut paljon merkittäviä ihmisiä, täällä on ollut maaherra ja linnan päälliköitä ja paljon korkea-arvoisia upseereita, niin mun mielestä on aika niin kuin tavallaan meillekin suuri kunnia, että me voidaan omistaa tämmöinen paikka, että sitä ei koskaan tiedä, miten kauan me omistetaan ja kuka on seuraava omistaja, mutta mun mielestä on tärkeää, että me pidetään niin kuin näitä paikkoja kunnossa ja pikemminkin vaan yritetään saada niin kuin parempaa kuntoon näitä. Että se on mielestäni aika hienoa olla ikään kuin osa historiaa. Samoin kun meillä on asiakkaita, niin me vaaditaan heiltä sellaista niin kuin ympäristöystävällistä toimintatapaa ja esimerkiksi tuossa järvellä niin me ei anneta siellä ajaa moottoriveneellä ollenkaan. Et meillä on soutuveneet ja tarkoitus on pitää tämä paikka semmoisena kuin tämä nyt on. Meillä on tässä energiamuotona tai niin kuin meidän lämmitysenergiana me käytetään haketta, eli meillä on oma hakevoimala ja toisin sanoen niin kuin käytetään tässä talojen lämmityksessä ja käyttöveden lämmityksessä käytetään uusiutuvaa energiaa, mikä tarpeen tulee saada vaikka näistä niin kuin omista metsistä. Lisäksi meillä on esimerkiksi mehiläisiä täällä, mitkä pölyttää, eli mehiläisten merkittävin tai niin kuin suurin merkitys mehiläisellä on kuitenkin niiden tärkein tehtävä on pölyttäminen. Että totta kai me saadaan sitten itse hunaja ja se on niin kuin kiva, mutta tämä on tämmöistä luonnon tasapainon ylläpitämistä, että meillä on esimerkiksi näitä mehiläisiä ja tämä kaikki tällainen toiminta meillä, niin se tavallaan niin kuin perustuu sellaiseen, että me ei muuteta tätä luontoa, vaan me haluttaisiin säilyttää tämä luonto sellaisena, mikä se nykyisinkin on. Omalta osalta me hiukan ehkä vaikutetaan tähän, voisiko sanoa tähän sosiaaliseen ympäristöön sillä tavalla, että meillä on täällä hiukan asukkaita, vakituisia asukkaita tämän liiketoiminnan lisäksi. Tai siis liiketoimintaa sekin tietysti on, mutta niin kuin, että täällä asuu vakituisia asukkaita. Ja sitten meillä on tuossa vieressä iso Lampola, niin heidän työntekijöitä on majoitettuna tänne. Eli me niin kuin tavallaan tuetaan heitä. Että täällä on tämmöisiä nuoria työntekijöitä, esimerkiksi jostain koulusta tulee harjoittelijoita, niin ne on tässä niin kuin ihan vieressä. Tämän Lampolan vieressä, että niitä on helppo täältä sitten kulkea sinne työpaikalle ja näin. Ja sitten meillä on ollut täällä esimerkiksi kyläyhdistyksen kokouksia ja meillä on ollut tuo navetassa esimerkiksi jotain kyläjuhlia joskus. Ja sitten me ollaan osallistuttu tämmöiseen avoimet kylät tapahtumaan niin kuin tämän LUSin yhtenä kohteena. Me ollaan nyt kaikki hiukan yli 60-vuotiaita ja me ollaan ajateltu niin, että jos me jaksetaan tai jos meillä into riittää, niin me jatkettaisiin ehkä jopa 70-vuotiaaksi asti. Tietysti tämä meidän ikä tuo semmoisen tilanteen tähän niin, että riski sairastua esimerkiksi jollakin tai kaikilla niin kasvaa tietysti aika paljon, että nämä on vaan tämmöisiä meidän suunnitelmia, mutta saa nähdä, toistaiseksi me ollaan kaikki innokkaita ja vielä ihan hyvinvoipia, vaikka ollaan tämän ikäisiä, että tavallaan ikä ei ole vielä tässä kohtaa meillä millään tavalla rajoitteena. Ja tulevaisuudesta sitä, että mitä tapahtuu silloin, kun me lopetetaan tämä toiminta, niin me ei ole sitä tarkasti mietitty, mutta on tietysti mahdollista, että tähän tulee joku yrittäjä, mikä jatkaa tätä ihan samanlaista toimintaa.
mutta kyllä tämmöisellä kartanolla tietysti voi olla monenlaisia muitakin käyttömahdollisuuksia, että riippuu kuka mahdollisesti ostaa meidän jälkeen tai jatkaako jälkeläiset tai jotain sellaista, mutta vielä ihan pysty tarkkaan sanoa, mutta oletuksena on kuitenkin, että meillä on vielä monia vuosia jäljellä tätä hommaa jatkaa. Tietenkään sitä ei voi olla väheksymättä, että jos tämmöistä yritystä pitää yllä ja se jollakin tavalla toimii, niin se tuottaa hyvää, se tuottaa mielihyvää. Ja nytten kun tässä alkaa olla osa eläkkeellä ja kaikki on kohta eläkkeellä tämän kartanon pitäjistä, niin se tuottaa meille tietenkin semmoista aktiivisuutta ja se onnistumisen synnyttävä mielihyvä, niin se on tärkeä. Ja mulla on joskus joku neurologi sanonut, että vanhanakin täytyy pitää pyörät pyörimässä, niin silloin tavallaan elämä sujuu paremmin.